Presidentti Tarja Halonen antoi Yle Ykkösen presidentin kyselytunnilla 15.9.2008 ymmärtää, ettei Suomella ole Venäjälle tai kenellekään muulle minkäänlaisia alueen vaatimuksia. Hän myös totesi, itse asiassa olemme näin vakuutettu myös länteen liittyessämme, muun muassa Euroopan unioniin. Suomessa on hyvin usein tuotu esille, ettei maalla saa olla rajariitoja sen pyrkiessä EU-jäseneksi. Tämä tuodaan perusteeksi sille, ettei pakkoluotettujen alueiden palautuksesta ole mahdollista neuvotella Venäjän kanssa. Väitettä on tarpeen tarkastella asiakirjojen valossa ja katsoa, mitä oikein on sovittu ja mitä ei. Samalla on tarpeen katsoa, onko annettuja vakuutuksia ja määrättyjä jäsenehtoja noudatettu. Voidaan sitten kysyä, onko presidentti Halonen oikealla asialla. Euroopan unionin eläkävien, Euroopan hiili- ja teräsyhteisön yhtenä perusjäsenenä oli Saksan liittotasavalta. Sen koko itäraja oli voimakkaasti riidanalainen. Tämän riidan tunnetuin symboli oli idän ja lännen jakava Berliinin muuri. Saksojen aluekiistan osalta kyse oli uuden maailmansodan alkamisen mahdollisuudesta, joka vuosikymmeniä varjosti Euroopan maiden toimintaa. Länsi-Saksan jäsenyyttä ei kylmän sodan vuoksi ole asetettu kyseenalaiseksi. Kriisi ja samalla rajariita ratkaisivat vasta, kun Saksan jälleenyhdistyminen toteutuu 30.1990. Irlanti ja yhdistynyt kuningaskunta liittyivät 1.1.1973 Euroopan unioniksi muuttuneen yhteisön jäsenvaltioksi. Pohjois-Irlannin asema oli kiistanalainen uusien jäsenten välillä. Tämä ei kuitenkaan ole estänyt niiden jäsenyyttä EU:ssa. Kreikka liittyi EU:hun sen 10. jäsenen 1.1.1981. Liittymiskelpoisuuden perusteluksi on mainittu sotilasjuntan kaataminen ja demokratian palauttaminen 1974. EU-perustelussa ei ole kiinnitetty huomiota siihen, että Kreikalla ja Turkilla oli KO-aikaan kahnausta Kyproksella. Suomi liittyi EU-jäseneksi 1.1.1995. Suomella ja Venäjällä on viime sodista saakka ollut aluekysymys avoimena, eli pakkoluovutetun alueen palauttaminen. CIA Factbookin mukaan tällainen kysymys on olemassa, vaikka Suomen valtiohallinto ei siihen osallistukaan. 1.5.2004 EU-jäsenvaltioksi liittyvät Kypros, Latvia, Liettua, Malta, Puola, Slovakia, Slovenia, Tsekki, Unkari ja Viro. Viron rajat on sidottu perustuslakiin, jossa rajat määritetään Tarton rauhan 1920 ja muiden rajasopimusten mukaisesti. Viron ja Latvian rajariidat eivät ole olleet jäsenyyden esteenä. Kyproksella on pitkittynyt rajariita Turkin kanssa, sillä puolet saarestaan Turkin miehittämänä. Se ei kuitenkaan ole estänyt Kyproksen jäsenyyttä. Vuonna 2007 EU liittyivät Bulgaria ja Romania. Romania pitää hallussaan Unkarille kuuluvaan Transilvaniaan. Edellisen perusteella on selvää, etteivät rajaerimielisyydet estä jäsenyyttä Euroopan unionissa, vaan jäsenyys ratkaistaan Kööpenhaminan kriteerien pohjalta. Lue lisää pakkoluovutetun alueen win-win palautuksesta internet-osoitteessa www.prokarelia.net ja Karjalan Kuvalehdestä. Kiitos, kun kuuntelit tämän tekstin.